Ete Magnetin aamushown toinen sketsihahmo on punttipateeksi kutsuttu Hebo. Ja kerro tarkemmin vähän itsestäsi, punttipate. Joo, minä olen Pate, punttipate. Täytyy nostaa tätä puntteja. Kiloja tulee sitä. Hauis kasvaa. Mistä sä, punttipate, oot kotosin? Missä sä asut ja niin edelleen? Ja millä edellytyksin sä aiot tämän kisan voittaa? Mä asun Helsingissä. Punttisalilla asun. Siellä on nuo patsimurkot. Siellä minä asun. Helsingissä punttisalilla asun minä. Nostelen punttia tässä. Olen punttipate. Punttipate olen minä. Joo, kyllä. Minä olen punttipate. Ja nyt sun tehtävässä on sitten laulaa. Luvauttaa pieni laulu tässä ja laitetaan tuosta tuo taustamusiikki soimaan. Ja laulat sitten tämän päälle. Noin. Ja nyt ole hyvä, punttipate, anna mennä. Anna mennä! Ai, onko se biisi alkaa? Okei, minä laulan. Mä pumppaan rautaa 5 kiloa päivässä. Mä pumppaan rautaa 5 kiloa päivässä, joo. Kiitos, punttipate, tästä oikein hienosta esityksestä. Valitettavasti miehellä näyttää pumppu pettävän punttien nostelun takia. Ja äänestä sketsihahmoa The Magnetin äänestyksessä ja ennen viikonloppua selviää, kumpi näistä huikeista sketsihahmoista on The Magnet sketsihahmo kilpailun voittaja. Ja ei tässä mitään muuta sitten. Jake Jimin studiossa kello 11 saakka mennään ja hetken kuluttua tuoteta uutisia ja säätiedotuksia.